Näin pääsee Kalpa täysilukuiseksi. Arttu Pelin laukaus ja sitten ikävä törmäys, jossa Dimigo saa pahemmin siipeensä ja polveen osuu nyt Dimigolta. Hän törmää Pellin kanssa, joka juuri on lähettänyt laukauksen ja tässä nähdään kuinka tuskaista ja tämä on nyt kyllä hälyttävää kertomaa. Kalpa leiriin, Jerry Dimigo loukkaantuu kyllä tässä pahoin. Tässä se Pellin laukaus, Dimigo selkeästi lähtee hakemaan taklausta ja sitten jotain tapahtuu. Dimigo nousee ylös ja vasenta jalkaa hän roikottaa niin kuin tässä näin.